kovaa tämmöstä. Niin tuolla käden, että jos se hirvittävästi haluaa, niin nyt se lähtee se pylly. Joo. Eli eihän se tässä vielä ymmärrä mistään niinku mitään. Mutta se kuitenkin niinku harjoittaa sitä takapäätänsä, eihän se vielä tajua siitä yhtään mitään, mutta jotkut on niin kauhean kankeita eikä ole niinku luonnosta takapään käyttäjiä, niin nämä kaikki tämmöiset niinku auttaa sitä. Sitten yksi mitä sä voit kokeilla myös ilman, että se on sivulla, että saat sen niinku, että sä siellä ramilla niinku molempiin suuntiin käännetty niinku, että se lähtisi niinku vetää itsensä ympäri. Ja siinä on niinku tärkeää, että ne etujalat pysyy. Sitten laittaisi aika tonne kylkeen, että sä saat sen niinku kylkeen sen naaman, niin sittenhän se niinku siirtää itsensä suoraksi. Ja siinä pitäisi olla niinku tärkeää se, että ne etujalat tosissaan ei ainakaan lähde eteenpäin. No, tää saat pyöriä hienosti. Joo, se on jo vähän eri juttu vaan siis sille, että saat sä ajatuksesta kiinni, että Vähän niinku... nytkin sulla on aika paljon siinä niinku kädessä niinku huonossa, vaan se olisi niinku enemmän täällä kyljessä, että sä tavoittelit sitä niinku näin. Ja sitten se pylly lähtee sieltä alta pois. Ja sama, sä voit kokeilla myös toiseen suuntaan, toinen puoli helpompi sille. Se ei ole sit vaan niinku sivulla, vaan se ylipäätänsä. Se tulee kun nenän. Just tolleen. Nyt se lähtee niinku, että koittaisi, että ne etujalat ei lähde eteenpäin, vaan siirtäisi vaan sen, niinku sen pyllyn suoraksi saat kiinni. Se on semmoinen, mitä pitää vähän testailla ja kokeilla, että millä sä saat sen niinku... Niin, että etutassi pysyisi niinku koko ajan tavallaan paikoillaan. Niin, että se olisi vaan niinku se pylly. ikään kuin minkä akselit, minkä ympäri se menee. Joo, joo. Noin, nyt se siirsi vähän pyllyyn, näitkö? Joo. Että se olisi vaan niinku semmoinen, onko akseli oikeastaan, sen ympäri se niinku lähtee sit loppuun menemään. Niin, ja tääkin on vaan tämmöstä jumppaa, ei sen kummempaa. Ja mä luulen, että sille alustalle myös oppii niinku vähän nousemaan sille, niin siinä ne oppii tosi nopeasti sen pyllyn käytön. Niin ne on semmoisia treenejä.